Tervetuloa maansiirtokoneiden SM-kisoihin Honkajoella. 2 päivän aikana täällä alan ammattilaiset on ottanut toisistansa oikein tosissansa mittaa. Ja onhan täällä tosi ollut nähtävää muutakin. Mieto, haastokilpailu on alkamassa. Miltä tuntuu? No kiitos. Ihan kivalta. Vähän jännittää, mutta ei mulla ole sellaista mitään tarvetta, että mun olisi asellia lyötävä seljällensa, mutta katsotaan nyt kuinka tässä käydään. Mielenkiintoista. No onko mitään pientä veikkausta, että kumpi voittaa? No ei oo en mä nyt häviämähänkään lähde, mutta saattaa olla, että Turpiinkin tuloo. Ota tuosta selvä. Lopputulos 8 asel, Jussi 2. On selkeää, että voitat tämän kisan. No ei ollut, kun ei yhtään tiennyt, kuinka paljon vastustaja on päässyt tämmöisiä koneita treenaan, että kun itse ei ole kokemusta Nyt tuli vähän takkiin, harmittaako? No ei siinä mielessä harmita, että se oli pikkusen kyllä he tekniikka laijo ja vaikka kumpakaan ei ollut harjoitellut, mutta Marko kuitenkin hivenen jouhivimmin sen oppi. Tarkoitus oli, että tästä lähtee liikkeelle jotakin semmoista, joka kehittyy, että 1-2 periodilla tarkoitus, että tätä jatketaan ja näissä merkeissä Honkajoella varmasti tavataan.